Tervetuloa takaisin tänne. Tervetuloa takaisin. Tänne linnaan, jossa mä en edes oo siellä linnassa. Mutta mä olen ja mä oon level 29 ja mitä luulette? Antavatko nämä kivet tarpeeksi expaa siihen, että saan levelin 30? Dun, dun, dun. Ei! Tää on sun vika. Mä syytän sua ja mä syytän meidän lehmiä, jotka todennäköisesti saa nyt antaa mulle sen viimeisen levelin, joka... Ai, koska sä paretat niitä taas. Ja. Varetan lehmiä. Laittomia lehmiä. Varetan niitä. Miksi? Mä tiedän. Lisää lehmiä, come on, please. Noniin. Jee, ja mä oon level 30. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Dead Spider. Dead Spider. Dead Spider bullshit. Dead Spider. Se on se. Kuolleet hämähäkkipuutsit. Spider-Man. Dead Spider-Man. Miksi se on kuollut Kasvanut! Se on kasvanut isoksi! Mun koira on kasvanut isoksi! Sä oot vissiin aika hyvän enchantin. Sanot sä, että on Fuck you. paras enchantti mikä voi tulla? Sanoisitko jopa? No itse asiassa toi on siis No siis se on käytännössä paras. Se on käytännössä paras. Ainoa mitä voi vaihtaa on toi Projectile Protection joksikin niinku tyyliin Normi Protection, Blast Protection tai Fire Protection olisi varmaan jos ne on niinku matkabootsit. No niin, se on totta. Se tarkoittaa nyt silti ihan kelpuuta. No mä hyväksyn. 3 vai 4 Iron Blockia, sano Anvil. 3, 4. En mä muista, 3. 3 mun mielestä. Onko se pohja 3? Joo ei, se on tolleen ja sit se oli näin. Mä tein Anvilin meille. Se on hieno homma. Siis teit Anvilin? Joo. Hyvä. Mä voin nimeä sen yhden jutun. Mikä pikki toi on, mikä sulla on invis? Se on meidän pikki. Mikä? Se on se nopea. Joo, mut mikä se nimi on? Se on nopea. Mikä se En nimi mä on? ota nimi. En mä ota tän nimen nyt. Mut mikä noita Bootsen nimi on? En mä näytä Butchen nimi. Anna se pikki mulla. Miks? Se työpikki, mä haluan nimetä se on mun pikki kaiken lisäksi. Mä sen enchantasin kuule poika. Monta level sä oot? Se on mun timanteista, mä oon 18 annut tänne please. Sun timanteista. Mun Fortunella. No joka tapauksessa. Ja mä sen hakun itse asiassa tein. No mutta silti se on mun, ei sulla on Fortuna hakku. Jee, mulla on joku Fortuna hakku. Työkakku. Mä tarviin nyt työkakkua. Saat antaa mulle työkakun lainaa ihan just. Tää on ehkä surkea nimi mitä ikinä voi antaa liikelle voi. Okei. Siihen. Ota. Se on silti hieno. Missä sä laitat? Siinä se on muossa. Ai niin, mä laitan noin. Mitkä nää on? Kiitos. Se on työkakkuhaku. Työkakkuhaku. Miksi ei? Voi vitsi, nyt on kyllä yskittää. Nyt tarvitset TNTtä. TNTtä? Ei meillä oo TNTtä. Ai nyt, oliks mulla niinku tässä jaksossa tarkoitus tehdä niitä torneja? Hups. Mä pitää sittenkin vielä viimeistellä tätä yläkertaa. Mä tarviin creepereitä. Mä tarviin gunpowderia. Eiks meillä oo 9? Meillä on 9 TNTtä, kai sä tiesit sen. Ai niin kun sä kävit siellä temppelissä, olisit Niin. heti sanonut. No just mä sanoin. Muut et sanonut heti, kun mä lähden metsästämään TNTtä. No kerkesi aika kauas. Kerkesit todella kauas, mä Mulla uskon. kuluu eikö ei kulunut. Puolet nälästä, oho! Puoli nälkäpalkkia. Se kävi niin puolet yhdestä tommosesta. Yhdestä nuggetista. Nugetti. Just noin näyttää kanankoivelta. No kananugetteja. Ei, kun kanankoivelta. Herra kokki tietää nyt niinku nämä asiat, jotka mä en puutu. Nugget. Mistä lähtien kananugeteista tulee luu ulos? Sano. Tästä lähtien. Ja määrän sen. Tästä päivästä... Voi vitsi. Lähtien. Mua vähän pelottaa laittaa tohon TNT:tä. Älä turhia pelkää. Pelkään itse asiassa tässä tilanteessa on ihan hyvä pelätä. Okei, pelkää. Älä oikeesti räjäytä mitään hienoa. Mä pistän se tosta aika läheltä näin. Oi vasta.
toi on aika hyvä. Mitä sä... Rajoitit mun huoneen. Et onneksi. Työkakkuhaku. Nyt muuten tuli lattiasta läpi. Ja siis sä rajoitit meidän yläkertaa, niinkö? Siis mä raivasin tähän tilaan, koska Joo. sä et tykännyt siitä epämuodostuneesta seinästä. Niin Joo, en mä tykännytkään. Suoristan sen nyt sun vuoksi. Kiitos. Vähän arvostusta. Mä sanoin kiitos! Mitä sä haluat? Nainen! Timanttibikin. Saa sitä haluta. Mehän hakee timantteja. Täällä on 18 täällä chestissä, josta itse asiassa aika paljon niistä on mun löytänyt. Joo, oota. Mut ehkä me vaan jaetaan. Monta niistä on sun? Ne on, oota, mä voin laskea tarkalleen. 12. No anna 12 mulle. Noin. Sovitaanko, että ne on... Ole hyvä. Joo, mä teen itselleni oman arvotavarat chestin, joka pistän mun huoneeseen. Itse asiassa siellä on jo chesti, mä pistän kaikki mun arvotavarat sinne. Jatkaisinko mä tohon vielä stone brickia? Jatketaan. Mä teen itselleni timanttihakun. Saat enchanttaa se ihan ite. Niin saankin. Sulla on lupa. Mun lupa. Steikkiä vähän ja vähän pork choppeja. Kukkeja, halpoita. Kukkeja halpoita. Ei taas jotain ihan tyhmää, käsittämätöntä shaibaa. Ei shaibaa. Niin just sitä. Juuri sitä olin sanomassa. Ei kun niin mä sanoin. Ja minä Sä olit myös. sanomassa jotain ihan muuta. Niinku mitä? En mä tiedä. Se kuulosti joltain ihan muuta. Perhana. Mhm. Meidän katossa kautta yläkerran lattiassa oli reikä, ja sitten mä putosin, kun yritin suunnitella ja katsoa ylöspäin. Yritit suunnitella ja katsoit ylöspäin. Niin. Hyvä poika. Mä tarvitsisin yhden blokin graniittia. Yhden blokin graniittia! Niin, mä sanoin. Anteeksi, että huusin, mutta miksi? Koska mä tarviin yhden blokin graniittia. Miksi sä käytät graniittia? Miksi sitä Miksen? materiaalia? Koska se on hirveän materiaalia. Ei voi mitään. Nyt se on graniittia. Antaa olla. Graniitti on valttia, Antaa olla. kuten hertta. Yleensä se on kyllä jotain muuta kuin herttaa. Hertta on paras valtti, pakko sanoa. Missä määrin? Se on vaan paras. Hertta S voittaa aina kaikki muut. Hertta S kaataa aina kaikki. Jes, mulla on hyvät saappaat jo. Niitä vois harkita käyttävänsä. Et sä käytä niitä? Tällä hetkellä en. Miksi? No, mä kerran laittaa niitä vielä jalkaani. Mä en uskaltanut laittaa niitä jalkaani. Okei, mä en vaan laittanut niitä jalkaan. Nyt loppu se painostus. Vaikka sä et sanonut mitään. Hiljaa! Hei, mä voisin etsiä kans dioriittia. Käskettiin olla hiljaa. Kaamista on. Sä et ikinä sano muutenkaan mitään. Se on kyllä totta. Mä olen oikeasti pahoillani, että mä en ikinä sano mitään. Se on sanaton kaveri. Ai niin, täällä on vieläkin tää. Kommenteissa valitettiin siitä, vaikka me ei olla upattu yhtä ainuttakaan jaksoa vielä tubeen. Et sä noin voi sanoa. En voikaan. Minä valehtelin, Taas. mutta missä määrin? Sitä ei Mä sain kukaan dioriittia, tiedä. hei Ehkä nyt. me ollaan tällä hetkellä, kun me ollaan puhuttu, niin ehkä me ollaan upattu. Tai joku kommentteja tai sitten. Jaha. Aivan Joka tapauksessa mä olen järkyttävää logiikkaa, eli mä oon vaan hiljaa. Sä olet. Et ole. Yritän nyt puhua jotain. Minä olen. Käy järkeen. En. No, joka tapauksessa otan paljon dioriittia tästä. Miksi mun rakentaa jotain torneja nyt tässä jaksossa? Mä en tiedä, sä saat itse valita. Mä vähän niinku näytän- Mä vähän niinku taisin sanoa viime jaksossa, että mä niinku rakennan tässä jaksossa niitä torneja, mutta mä en ole päästä aikaiseksi, koska mä rakennan tätä yläkertaa, niin kuin senkin olen sanonut muutaman kertaan. Sä rakennat yläkertaa, joo. Ja yläkerta on hieno, kun mä tulen sinne. No, ehkä Onko? Sano, että se on. hope. Hopefully. Sanon hopefully. Niin, mä kuulin, että sä sanoit niin. Vaan ajattelin, että se mitä sä sanoit oli, sä vaan sanoit sen väärin. Tai mitä sä Ei, halusit sanoa. Mä sanon sen hopefully silloin, kun mä sanon. Niin, mä arvelin. Koska F. FU. Ai hofu.
Hofu. Hofu. Miksi mä voin tehdä graniittiportaita? Miksi mä Tiedätkö, näin se onhan tylsää. Miksi mä haluaisin graniittiportaat on kysymys. Koska murus. Joo. Mä luulen, että sun koira ei Varmaan ole pieni. kovin tyytyväinen. Mikä? Menehkö tää yläkerta? No ei se haittaa, koska meillä on aika paljon tilaa alakerrassa. Haluatko millaisen sohvan? Haluan miljonääriksi. Tyy. Etkö sä hakannut jossain vaiheessa aika paljon kvartsia? Missä se on? Quartz arvotavarat chestissä. Ei ole, se ei ole yhtään kvartsia. Sitten pitäisi olla. Jossain no niistä täällä. arkuissa. Ne oli arvotavarat chestissä. Mä en tiedä, ehkä mä ne sit siirsin siitä. Mutta tämä Syvä hiljaisuus. käytävä edistyy mainiosti. Syvä hiljaisuus. Mikä syvä hiljaisuus? Sä vaan mietit sitä sun kvartsiasi. Mä tiedän, mä teen menen aika hyvän. Hauska juttu. Mutta pitäisi varmaan merkeillä merkitä, missä niinku täällä seinän takana on aina andesiittiä ja missä on graniittia ja tälleen näin. Koska sitten aina tietäisi, että jos sitä tarvitsee johonkin, niin sit se on helppo hakea vaan sieltä niinku jostain, kun se lukee vaan, että joo, tossa on andesiittiä. Mutta mä en tiedä, se näyttäisi vaan hassulta. Onks meillä smoothstonea yhtään ylimääräistä vai onks ne kaikki muutettu brikeiksi? Smoothstone saattaa olla, en ole varma, käy kahtomassa. Miten tähän meidät tietokoneet molemmille? Kuulostaako hyvä? Mulla on jo tietokone. Niin, mutta... Sylissä, sopii pöydällä. Melkein sama. Blöseinä. Blösen! Blöp. Mitä mun piti taas tulla hakemaan? Mun ajatus kulkee niin. Jotain materiaalia tietokoneisiin, siitä sä puhuit. Tai jotain siihen. Nyt mä muistan mitä mun piti tulla hakemaan, mutta mä en oikein voi hakea sitä, koska meillä ei ole sitä. Okei, mitä sä olisit tarvinnut? Jotain mustaa materiaalia tällä hetkellä obsidiaania. Hiiliblock. Obsidiania. Siis obsidiania sä haluisit vai obsidiani oli vaikeeta vai obsidiania ei ole vai? Sitä ei ole kuin yksi blokki. Kuin paljon sä sitä suunnilleen tarvitsit? Näin paljon hiiltä. No mä voin tehdä näistä hiiliblokkeja, koska... Kysymys oli, kuinka paljon sä tarvitsisit sitä obsidiania? Sen verran, että mä saan tehtyä telkkariframein siitä. En tiedä. Se voi olla paljon. Tänne tulee Koska meillä on isot... sisään sun pressure plate viritelmän takia. Miksi? No valassa sitä ulkopuolta vähän. Mut se on paljon kätevämpi meidän kannalta. Ai tulet zombit sisään. Ei, kun se et käyttäisi niitä pressure plateja. Niin se on. Mä tarviin taas lisää graniittia. Ja kyllä, käytän graniittia. Mä jatkan taas tän luolan tutkimista, mikä tässä on. Mä menen koko ajan niinku vähän syvemmälle tänne luolaan. En tiedä missä vaiheessa mä sit uskaltaudun tonne oikeasti menemään. Mut pitäis löytää zombispavneri tästä läheltä, se olisi tosi hyvä. Tarvittais satuloita ja nimitägejä. Ne ei oo mikään pakollisia, mutta ne on... Satuloita löytyy Netheristä varmasti monta, mutta niitä olisi kiva saada ennen kuin menee Netheriin, tai siis ennen kuin löytää sen Nether Fortressin sieltä Netheristä, kun siinä voi kestää kauan. Niitä voisi myös etsiä niillä hevosilla siellä Netherissä, jos olisi sattuisi sellainen satula. Saa. Siis saa. Mutta? Mutta. Ei mitään. Mutta. No sä sanoit mutta. Mutta. En tiedä. Graniittimiehiä sitä ollaan. Kuka haluaa käyttää tätä materiaalia? Näköjään minä. Mä oon addiktoitunut graniittiin näköjään. Eilen sä vielä vihasit sitä. Niin mä vihaankin sitä. Mä näköjään vaan jostain syystä on ottanut monta blokkia graniittia. Miten node-blokkeja saa tehtyä? Mitä blokkeja? Node-blokkeja. Yksi ei tarvit timanttia. Yksi redstone keskelle ja... Joo. Joo. Ja sit ympärille oli jotain. Puuta olis käynyt. Joo.
Kai. No kato nyt kuinka paljon mulla on graniittia. Taas kerran. Nuottipalikka. No, mutta en mä voi tehdä ihan noin matalaa kattoa. Hirveetä näpytystä kyllä tämäkin. Koko ajan vaan klik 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 Ja klik syvä hiljaisuus. klik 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 klik. Ei, mä peittelin tätä syvää hiljaisuutta sillä, että mä puhuin jostain näpyttelystä. Näbyddely. Mun pitää keksiä vaan minkä materiaalin. Ai niin, nyt mä jo sanoin jo mistä mä teen ne. Nyt vaan pitää hakea sitä. Sä varmaan kuuntelit taas tarkasti mitä mä sanoin käyttäneeni. Kuunteliko kukaan? Olisiko se ollut Ei todellakaan. Kai sä tiesit, että niistä ei saisi läbejä, kuten mä sanoin siis, joskus. Joo, mä en kuunnellut yhtään. Joo, smooth stonea. Ai niin. Jos sitä on semmosena. Arvostaa on sen verran, että mä saan tehtyä siitä, että Meillä on aika paljon andesiittiä. slabs. Tää näyttää aika paljon. Mut onks meillä yhtään smooth stonea tällä hetkellä? En tiedä. Oot sä laittanut uuneihin tulemaan? Et varmaan. Et oo laittanut? No. Mulla on onneksi hiiltä mukana, mä voin laittaa. Tarvis nyt edes jonkun verran. Mut nyt on myöhäistä, kun sä et oo ollut tehokas ja tällä kertaa laittanut sulamaan. Luulet sä, että mä brikit riitti vai? Ei todellakaan. Ai niin, se sun ikuisuuslaajennusprojekti. Ikuisuus. Lainos. Laajennus. Auks. Niin, no siis ei mitään ikuisuus, mutta siinä No kestää sen ikuisuus. kestää siinä hetki, mutta sit tulee tyylikäs. Sit se näyttää oikeesti linnalta, eikä se ole semmonen tylsä pieni pläntti vaan jossain. Se on totta, tällä hetkellä siis tää on oikeesti, mä oon tosi keskeneräinen. Ja tää näyttää vaan hillittömältä kuutiolta. Asumme Sit mä teen- kuutiossa. Niin, sit mä tehdään tähän tornit, niin tästä voi oikeesti tulla ihan tyylikkään näköinen. Joo, mulla on paljon isoja suunnitelmia tätä varten. Mulla ei. No, mulla jonkun verran. Mutta musta olisi taas kiva päästä leveliin, mutta en mä jaksa mennä netheriin. Mä haluan sut mukaan sinne. Koska meidän pitää mennä etsiä jossain vaiheessa sitä fortressia sinne. Eikö niin? Joo. Häh? Kai sä tiesit mihin sä lupauduit. Et me mennään etsiä Fortressia. Sä kuuntelit. Kerrankin sä kuuntelit. Kyllä sinä on tulossa totta kai. Et sä kumminkaan oo tulos. Nössö. Tää on varmaan pakko. On. Mursu pakottaa. Joo. Jostain asioista ei voi lintsata. Kieltäytyy. Jostain asioista ei voi kieltäytyä. Riippuu mistä puhutaan. Mm. Mutta kun mursu pyytää netheriin, niin silloin tullaan. Kai se on pakko. Kuten äsken sanoin. Kun en mä voi... Siinä kestää ikuisuus, jos mä etin sitä yksi. Niin hyvällä... Ai niin, mut sun renderissa se on kumminkin niin pieni. No mä olin just sanomassa sillä lailla, no sit kun sä oot löytänyt, niin sit mä voin tulla sunkaan sinne. Voit lentää sinne. Niin. Mulla on 8 nuottipalikkaa kädessäni. Hyvä. Tää koko Mitä? Mun näytössä oli joku hassu viiva. No hei, ei kun tää meni oikein. My television. Or our television. Kyllä tulen katsomaan. Täällä on joku... Onko sulla glowstoneä? Meillä on tosi vähän, mut on. Glowstoneä. Tossa on tossa arkus. Mä menen yläkertaan jo. On tää riittää hyvin. Tuo on tällä hetkellä aika rumma. Miksi tää sohva on niinku... Tähän ei voi kävellä. Tähän meinaankin, sit pitää hypätä. Sit pitää Niin, mutta se on ostaa vähän. tyhmä.
Vähän parkouskilpailu. Eikö sulla ole stone brickia tai mitään? Eikö tohon pysty laittaa Kvartsi on brikki? just siistimpää, niin. Mitä? Kvartsi on niin siisti materiaali, sen takia mä tässä tästä. Joo niin on, mut siis musta se on hassu, että se on siinä, niinku, siihen pitää hypätä siihen sohvalle, sen pitäisi olla niinku tossa. Mä tein se tähän. Isot kajarit. Eikö me tehdä surroundia, eikö me laitetaan tänne taakekin niinku kajarit ja Joo, mulla on siihen oma suunnitelma. niinku tähän näin ja sitten Joo, tohon mä tiedän, noin. mä tiedän, Sit sun pitää laittaa mä tohon, tiedän, mitä sä meinaat. tohon keskelle 3. Tai sit sun pitää tehdä semmonen pöytä. Ai siis tähän tälleen. Ei kun itse asiassa laita tohon niinku jotain niinku noit note-blokkeja 3 ja sit laitat niiden päälle niinku pressure platein, et se niinku on olevinaan pöytä. Joo. Niinku 3 pressure platea silleen päälle. Puuta. No oota, näistä ei tuu varmaan. Ei kun tulee joo. Tossa. Kun pressure plate ei oo vieläkään eri värisiä. Mä en tajua miksei ne silloin kun ne lisäs uusia. Stone vai normaaleja pressure plateja? Kumpi me halutaan? No kivipöytä olisi aika linnamainen. Se on totta. Joten varmaan me tehdään kivi. Tarviiks ihan paistettua kiveä? Joo. Paistettua kiveä, kyllä. Mun lempparikivi. Ei riitä. Mä tarvitsen 2 puuta. Vielä. No. Eiks meillä oo Argus muka yhtään? Täällä ei ole. Eikä ole täälläkään. Ei. Siinä on 1 puu. Missä? Tossa on jokin. Ja sit toinen vielä jostain. Mystisesti onnistut etsimään. Siis meillä ei ihan oikeesti ole puuta. Mulla on puuta. No, anna. Läjä. Mä vaan on niin kaukana, että mä Voit sanoa, että jumpa tästä on aika siistiä. tuu hakee. Mistä mä oon tulossa ja anna koko läjää sitä. Tossa on kunhan tuut. Tarpeeksi lähellä. Ahdio, ei oo, ei mitään hätää. Noin. Mä tein tahallaan tommosen kapeen. Okei. Okei. Mun loppuu kyllä graniitti kesken, siitä mä oon ihan 100 varma. Me tehdään tämä valmiiksi. Juu. Sitten on hyvä. Minä en pysty lopettamaan keskeneräiseen työskentelyyn. Se häiritsee. Mä en vieläkään tiedä oikein mistä mä teen lattia. Mulla olisi hyvä idea lattialle, mutta kun ei siinä tulee kestää ikuisuus. Mä haluaisin tehdä lattian tosta mikä sen Prismarinista. Mikä on prismariini? Se on se vesi, kun on niitä vedenalaisia bosseja, niin niistä saa niitä Prismarin brikkejä ja sitten oli niitä Prismarin paloja, mitä mulla oli siinä mun yhdessä kodissa siinä meidän toisessa maailmassa. Mut mun pitää saada vielä ne kyläläiset tänne jotenkin. Mä haluaisin tehdä tosta turvallisen tosta kylästä, mutta se on aina, tai niinku mahdollisimman turvallisen, mutta se on aina hirveän vaikeeta. Koska sitä pitäisi niinku, mun pitäisi tehdä hirveästi käyttää puuta siihen, että mä saisin aitoja. Ja nyt kun mä menen tekemään sitä telkkarihuonetta vielä. Juu, katsotaan vielä. Mä tuun lopuksi sinne yläkertaan sitten katsoa, että minkä näköistä siellä. Tarvitsen vielä 2 notebookia, koska mä tiedän ihan siistin jutun. Joo, hyvä. Siihen keskelle voisi tavallaan laittaa kyllä niinku, jos olisi joku obsidian blokki tai joku tämmönen, niin se olisi tavallaan niinku basso, tiiätsä? Koska Submarin on niinku aina semmonen iso mötikkä siinä keskellä, niin mä ajattelin, että sen voisi vielä iskeä siihen, mutta siihen tarvitsisi sen yhden obsidianin blokin, mikä meillä varmaan oli, eiks niin? Käytä se siihen. Käytä ihan vaan laitat sen siihen. Mut mä tein call-blokista, niin näyttääks just se... Ei, mut kun jos se on call-blokki se kehys, eikö se ollut? On. Niin laitat obsidiania siihen keskelle niinku bassoksi. Ai siis niinku siihen... Ihan keskellä sitä pöytää niinku tavallaan sen keskimmäiseksi, niin vaihdat sen niin tän niin vaihdat sen obsidianiksi. Se menee hitaasti rikki. Siinä on niinku 2 pikkukajaria, sit siinä on basso. Ja sit se on tavallaan niinku samalla pöytätaso. Joo. Mä viimeistelen tätä mun tunnelia. Tässä näin samalla. Kyllä sä vielä jotain keksit. Minä vai? Niin. Keksin, koska mulla on
todellakin idea, mitä mä teen. Niin tarvitsee vaan puuta, jota on tuolla. Meillä ei kauheasti ole. Jonkun verran. Tota pitää vähän tuskettaa oikein. Pitää vaikasta jossain vaiheessa lähteä keräämään sitäkin. se on kyllä. Kans jos Minecraftissa tuntuu, että loppuu puu, niin sekin on kanssa aika hassu. Musta ainakin se on vähän semmonen. Ja mulla on yleensä puu lopu. Ellei mä tee jotain hirveitä puurakennusta jättimäistä. Mitä sun piti käännättää? Ai niin niitä. En se, kun mä sit vähän tarvitin niitä puuta. Mitä tehtiin? Tai mikä se oli se uusi resepti? Aidoille. Puuta ja tikkuja. Niin oli joo, mutta missä järjestyksessä? Puut laidoille ja tikkui keskellä. Ai niin. Saman verran menee, mut saa yhden. Saman verran puuta menee, mut saa yhden aidan enemmän. Ei kun meneeköhän siinä. En mä muista. Yhden aidan saa enemmän, se pitää paikkansa. Hei, mähän on melkein valmis tän tunnelin kanssa. Tää on tämmönen siirtymäreitti kylään. Ai niin. Vitsi, tästä tulee tätä acacia pensee, no ei. Ai niin, joo. Mä teen tästä acacia puusta. No. Paljonkohan mulla jää graniittia vajaaksi? No meni nyt jo. No. Sä et voi tietää, ei. Mitä? 3 blokkia graniittia liian vajaa. Ja sä haluat tehdä sen valmiiksi, ennen kuin mä lopetan. Tästä tulee varmaan vähän pidempi taas. Ei tästä kovin pitkä. Pidempi sessio. Mä käyn valaisemassa nää kyläläisten kodit vielä. Tuplavalasu. Joo. Koska mun mielestä näissä on joskus spavnannut creeperi. Mut ne ei onneksi hyökkää zombien kimppuun. Okay. Vielä ne pienet graniitit tuolta. tuolta. Nopean tossa, mä kohta takaisin. Juu. Näin. Saadaan se valmiiksi. Kyllä. Elikkäs... Kyllä minäkin olen paljon tähän lopettamaan tämän videon ja tulen nopeasti kahtomaan millaiset näistä tulin. Yhdystunneli on... vielä, koska tää on jo valmiit. Ei, mä oon tulos. Mitä siirtää näitä? Nopeasti kerkeä vielä, mä valaisen vielä tän tunnelin tästä vähän paremmin. No niin, mutta on siis kaulassa. Noin. Okay. Vähän soihtua tänne. Pitää glowstonella mä tän valasen ja lattia pitää tähän vielä loppuun, mutta tää on nyt niin kun idea on oikea. No niin, todella. Elikkäs tulen yläkertaan lopettamaan tämän hyvän jakson. Oli tehokas ja hyvin työskennelty. Saatiin paljon aikaa, mä sain tällä hetkellä hyvin hyödyttävän tunnelin. Mitä sä siinä väijyit mua? Ja nyt mä tuun katsomaan tätä uutta järjestelmää, joka täällä on, elikkäs. Mitä täällä on tapahtunut? Käännytään ympäri. Kuartsisohva. Ja tää pöytätaso. Tää on tarkoituksella Onks tän tarkoitus olla jalkataso vai niinku pikkupöytä? Okei, jalkataso. Se voi toimia molempina. Tuohon vois periaatteessa laittaa jonkun toisen värisen pöydäksi. Sitten tässä on selvästi subbari, isot kajarit, tolleen noin hienosti. Ja sitten, selitätkö tämän? Virtanappi, siis silloin kun se on päällä niin telkkaria. Joo, eli tähän pitäisi saada vielä joku niinku kytkin tai joku niin, tämmönen, niin sit se menee niinku... Ai niin, mutta redstone-lamppua ei voi saada laittaa pois päältä. No, mut jotain me keksitään. Kyllä me jotain. Ja tähän loppui tämä jakso. Hei hei.